Nyt katsotaan, että minkä näistä sä valitset. Voit ensin katsoa, mitä siellä on. Katoppa, siellä on tommonen. Sitten siellä on herkkua on siellä. Sitten on toi frisbee, se vinku. Sitten oli tää linnunsiipi. Joo, sitten oli tämä. Sitten oli se. Ja tämä vinku. Ja sitten siellä on se herkkupallo, missä on turkkia. Noni. Pieni. Ole hyvä. Ai, seke olisi kiva. Hyvä. Seke on tällä kertaa kiva, joo. Ole hyvä. Noin. Se olikin kiva, joo. Noin. Pieni. Ole hyvä. Mikä niistä kiinnostaa? Siellä on toinen koira myös, sekin olisi kiinnostanut, mutta mikä palkka? Se! Joo, no leikitään sillä.